Rekkakala. Kesti nostaa. Piti oikein tarkistaa, että se nousee. Kyllä nousee. Väsyttele Teka. Se näkyy jo eilen. Siellähän se näyttyy. Siellä vie. Eiköhän se ollut tämä, joka oli eilen. Se on tää aeroana. Joo, sinä otat sitä mukavasti ylös. Niskasta kiinni tollanen. No. Ei. Onko siinä? On. No niin. Kädellä ylös sitten. Taas herkku. Nosta se nyt sisälle. Se repii itsensä vielä irti. No niin. Otettiin nyt kerralla kiinni. Nyt ei karannut kapula. Sun siimas on siinä. Ota pois. Yes. Yes. Kalamies. Kala. Mitenkä se haavin kanta? Sitä otetaan sillä mitä saa. Käytetäänkö tänne? Ei, otat vaan käteen sen. Niskasta otat käteen. Heitä se kiinni. Niskasta otat käteen. Pitääkö mun ottaa? Joo. Samalla lailla miten tuo. No nyt jos menee. Ai. Ei pysty enää. Älä ota siimusta ainakaan, hän löysi sitten. Käsis vani. Se on vähän isompi. Siitä olisi lähtenyt. Sellainen.